Hyvää iltaa kaikille. Nyt katsotaan tänään ilmestynyt uusi albumi yhtyeeltä Hammerfall. Hammer of Dawn. Vinyyliversiona. Ja avattavat kannet. Upea kansikuva. Todella upea. Todella nätti. Sitten on liite, jossa kappaleiden sanat. Ja yhtyeen jäsenistä kuvia. Ja sitten itse vinyyli. Aivan mahtavan näköinen. Todella kaunis. On nätti. Kyllä passoo kuunnella. Aivan mahtava. Ja tätä vinyyliä en oo vielä kuunnellut, koska avasin sen äsken tuossa paketista. Ja YouTubesta on kuunnellut tätä levyä jonkun verran. Ja nyt katsotaan, mitä on jäänyt mieleen. Nimikkokappale, Hammer of Dawn, levyn paras kappale edelleen. Sitten hiljainen kappale, Not Today, todella hieno kappale. Ja sitten on Too Old to Die Young, hyvä kappale. Live Free or Die, No Mercy. Nämä kappaleet on jäänyt mieleen parhaiten. Ja tosiaan Hammer of Dawn, mistä videokin on tehty, niin edelleen vaikuttaa, että se on levyn paras kappale. Että tykkään todella paljon siitä. Mutta kaikki kappaleet kuulostaa hyvälle. Että yhtye ei ole koskaan pettänyt faneja. Ei ainakaan minua. Että ensimmäisestä levystä lähtien on kuunnellut yhtyettä. Että aina tulee mahtavaa matskua. Ja tässä on taas mahtava levy. Tänään ilmestynyt. Hammer of Dawn. Ja nyt ruvetaan kuuntelemaan tätä vinyyliä. Ei muuta. Palaillaan. Moro.